Tänään on miittipäivä. Joo, mä en leikkaa tota. Mä en leikkaa tota. Joo. Tää tuli ihailemaan Rieyä. Ei oo sää edes vieläkään. Reinut jalassa. Uff. Ja niin. Ketä tuli? Ei kyllä ollut ikään tuttu. Mut niin. Ja niin. Tulee ole ihan vitun paska miitti varmaan, mutta joo. Joo. Eiks ne? Juu. Joo. Ei oo säädöistä, ei tällä edes viitti ajaa. Tai voi tällä kyllä ajaa, mutta ei uskalla, kun se välillä alkaa paukkumaan ajaessa. Menee varmaan jotakin paskaksi, niin en mä viitti. Ei viitti. Yes. Viljami vetää Piaggio Flyllä. Piaggio lentäjällä. Piaggio Fly. Piaggio lentäjä. Piaggio Kärpänen. Mut joo, jää sit seuraavassa klipissä. Jog. Meneekö toi yhdet? Meniks manki? Aivan vitun paska miitti. Aivan vitun paska miitti. Mut silti. Aivan vitun paska miitti. Tää suora vittu. Paska miitti. Tää suora. Eiks tää miitti pitänyt räjähtää? Tää räjähtää. Kuva vähän lähempänä. Ei tää kyllä räjähtää. Tää räjähtää vähän lähempää. Mä räjäytän tän tuovilas vittu. Joo. Et kuvannut parasta! Vittu mikä jää. Mä sain sen vähän. No vittu vähän ei oo tarpeen. No mä vedän uudelleen. Ei. Mä ehkä voi saada 13. Vittu mä en tota. Niiko! Hei! Mikä homma? Mikä homma? Miks on matki? Täällä on saatana vauhditon karake kuvaamassa. Saatana mikä jätkä. Saatana mikä jätkä. Matti musta täällä. Ei tuu enää ketään. Nyt tulee. Vittu Niko! Niko tuli eteen. Jätkä! Vittu mikä homma! Saatana! Ja tulee kamera eteen. Pitäisikö ottaa drone? Onko sulla drone? Ei seuraavaan miittiin. Joo, ota. Jos mä sen vaan saan. Voit lähettää ne mulle. Vittu, jos mä saan seuraavaan miittiin dronen, niin otanko? Joo, ota vaan. Taidot vielä hallussa. Anna mä kuvaan. Okei, kuvaan noit molempia. Ota täältä. Pystyks tällä... Vai jäi tykkää? Tuliko sä Riajulla? Tulit sä Riajulla? En. Miksi? No tulin. Missä on? Joo, sanoo. Ei. Miksi toi reuhitee tolle? Loppuun skootterille ja kulkee 40. Helpompi tasakaatu, jos on pieni. Ja tulee vetää vaan nähteen. Kaikilla vaan lasku. Niin jo. Jalkku.
Onks meinini? Joku, mä laitoin jonnekin Korakilla. Onks Levi, vastaa tästä näin Leville. Niin se ois vaihtaa mun kanssa. Kemmuille olis paljon aina eka. No se oli... Valitti tän maan. Sä et tiedäkään monen äijällä mä koodaan. Jätkä koodaa. Jätkä kooda? Jätkä koodaa. Päätty mä koodaan. Jätkä koodaa. Aina kun 2 No mitä? Ok. No tuu. Nyt tuli hullusti. Mä missasin. Mä missasin tärkeän. Ei, siinä kun se lähtee korrasteen. Hei, nyt Rasse tulee tänne. Rasse tulee. Rahde tulee. Rasse! Ei faija tykkää! Ei faija tykkää! Poliisille on soitettu. Poliisille on Ei iskä tykkää. Vittu eritä läpi. Oliks faija himassa? Onks sun bentsaa? Lihat tulee viestiä, että mistä Ei vittu. Mä pääsen himaan. Sori, Virkavalta on tulossa. Päätit se 80. Ei, Rossi jää alle. Ei voi keule. Vittu, että veti kovaa. Siis se veti aivan vitun kovaa. Oli sekä. Jos olisit omitsesta, olisit nähnyt toi. Ai jaa. Voisiko se OX tai Kotari tai Yamaha. Ei kannata Suzuki. No aika paskaa kuulla. Onks QX hyvin? Eikö onks Suzuki kovaa? Suzuki Crossi. En mä tiedä, en mä ikinä koittanut. Jos sä muistat Maunanjoki? Joo. Vittunen ääni. No joo. Kuusi ihan täysiä. Vittu, tulis nyt. Ei sittenkään. Heitä yhdet morot. VK:lle saavuttu. Täällä on Toni. Mä sanon YouTubessa. Sori. Poliisi toi nappaan kyllä näkemään naaman Otin maikon. Vähän. Joo, kuvasin. Muista, jos sä laitat TikTokkiin. En mä laita. Ok. Mut jos sä... Meneekö tässä kunnossa? Mun tää kyllä muistuttaa, että jengi pitää laittaa TikTokia, jos ne laittaa. Tekee siis viimeksi. Mut joo. Mut joo, nyt on Burger Kingille saavuttu. Mut joo, ollaan Burger Kingille saavuttu nyt. Niin missä me ollaan? Niis BK. Niin. Joo, update Mut me ollaan tulee Burger tuolla. Kingissä nyt. BK. Joo. Joo. Voit sä huutaa vielä sen jutun? Joo. Kello on Noniin, huuda. Et huuda. Ne safkaa. Mut joo, me ollaan BK:ssa.
Oi vittu, oi. Kyllä juu. Mä vienyt sitä. Aika hyvä. Joo. Miksi sä hakannut tän chicken? Onks Toppe miitis? Mitä se silloin ollut tommoset vastat? Ei sille Tää vähän kiinniä tosta. Pesä ei toimi! Miksi mun pesä ei toimi? Miksi mun pesä ei toimi? Oi katsi! Joo, mä en oo menossa. Nyt ei saada hullua klippiä, sun pitää mennä lähellä. Oi! Ai! Älä vittu! Just ois ollut hyvä suora. Nyt tulee poliisi tuolta. Mä en itse uskalla keurista tämmöskään. Ai jaa, se on vittu pelottavaa. Vittu kun oli siisti. Nyt on hullu trikki. Hidasta vittu pestä! Vittu kun on hiljainen töötä. Ei vedä. Se on ihan vastaton tässä. Ota rauhan! Ei oo liian laiskas kovaa. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Täällä on nää stopparit. Mä en oo ajellut pitkään. Ai! Revitään vaan. Ai vittu mun polvi! Ai vittu mun polvi! Ai vittu! Ai vittu mun polvi! Ai vittu että... Se on mun... Siellä on muuse! Siellä on muus! Siellä on muus! Siellä on muus! Siellä oli muuse! Siellä oli hirvi! En tiedä ketä siellä oli! Siellä oli hirvi! Onko sillä kaasupohja, mutta ei käytä Onks KX:t hyvin? Ei. Ei. Mitä sä teet? Lähden menee setkään. Miksei? Miksi Tutuilla on ollut pari KX:ää, ne on leikkuun verran. Mä saisin vaihda se osa. Täällä on kyllä aika hullu meininki. Eikö se oo vieläkään myynyt? Ei vittu oo.
Miitit on kyllä hävitty flopannut jollekin. Ai joo. Vaasan miitit on flopannut. Miten niin? Ne on flopannut Täällä vaan. on meininki. Täällä ei oo Täällä on meininki. paska päivä vittu miittiin. Ajaa kun joka kerta kolmiin. Yes. Jostain puolella. Rahat tulee. Jotkut vitu. Mitkä rahat? Aina Teemu rahat. Joka miitti viikolla on ollut festarissa jostain puolella. Sieltä tulee noin. Oi! Oi! Ja sit tulee levi. Sit tulee tröömää. Sit tulee kötön. Oi! Anna mä kuvaa suottanaa. Ei vielä! Emppu! Kiho soittaa mielenkiintoista. Tuleeko sieltä lisää? Nyt tulee tuolta. Se sammuu. Oi! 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 Kuva nyt! Kuvaa! Oi! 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 Otetaan tää letka, koko letka tästä. Elsu kuvaa vaan noita perseitä. Anna tähän näin, mä pidän pinikettä tätä. Vittu kun ne tulee yksi tällään. Kaikki letkat vaan. Tuo passi vittu, tuo näyttää passi. Nyt tulee rökö. Nyt tulee rökö. Nyt se tulee letka. Nyt letka. Tulis nyt! Kuvataan noita äijä tossa. Aha, semmonen. Kato, nyt tulee. Tulee. Nyt muuten tulee. Hajotkoa mosat? Siinä aamuja Bosille. No, vittu kun tulee paljon väkeä. Ai joo. Tää tulee. Tulee Niilo. Kova Niilo. Älä tiputa. Oi! Full follow through. Jalkku pääs jogilla, näette. Jalkku pääs jogilla. En mä tiedä. Rotsiukko. Noin, tupa Enikra keuli hitaasti. Oi. Katso vielä kameraa oikein, kama. Ai. Sieltä tulee lisää jengiä, noniin. Kyllä aina voi olla vähän paremmin mennä kunnossa. Hei, nyt tulee jalkku. Kuvat jalkkua! Kenen toi oo? Mä tiedän. Haukataan tää. Ei vittu! Nyt meni toistepäin. Mitä kunnossa vittu? Viljami keulimaan. Viljami joutut kerran tarkalleen keulimaan. Oikeesti. Oliver, kuvaa! KVG jumpa. Tolle. Olli. Täällä on jotakin satana tein koopoilla kenelläkään lailla. Olli. Painatkaa mopoa. Ei se haittavaksi, jos säädös, kun tää jätkä saa vaikka potkumopon kytkiin jo. Kameratuki. Ota tossa. Oi vittu! En mä sitä kerro. Voi olla kahteen viittiin.
Joo, toivon. Se on toi, millä on raita. Punaista ja valkoista. Tikkurat Moi Paavo. Moi. Miksi sä täällä kuvaat? Läpä. Ai ai. Monesko hihnarossa? En mä tiedä vittu. Ai saatana. Onks sun takalevyt paskana? Häh? Onks sun takalevyt? Onks nää vittu tullut? Joo. Mikä on mielipide? Tämähän vittu. Ok. Jes, kama. Viljami, sä mulle viitosen auki. Oli, me saatiin ehkä videolle, kun me otettiin bettiä siitä. Ei vittu yhtään mitään. Joo, mä laitan vittu vakio veeseen. Se on vittu mitä? Joo. Saat mulle viitosen auki. Häh? Saat mulle viitosen auki. Miksi? Saat viitosen auki. Miksi? Miksiköhän? Mitä syytä? Siitä mä sanoin, että meni hinnan. Mä sanoin, että se menee vaan rikki ylipäätään. Joo, joo. Joo, Joo. Sano moi! Hei Venä, tuutko sä uudestaan viivan? Moi äiti! Moi äiti! Moi äiti! Poikien kanssa keulimaan. Isojen poikien kanssa keuimatta. Sillä uudella. Päivää! Päivää! Silloin kun sä muit Eemelin kainalata. Vittu! En mä sitten. Urakaan! Grammas sukkaan. Roksa Faara. Vaan piippasta vähän. Ai oikein. Kuuluu Aapo vähän. Millä te tulitte? Mä tulin pitkään. Mä kuvasin tuota pitkään. Sähän veti. Mä voisin mennä Severiin.
Joo, mä menen Ville vaan söit trekkerillä. Onko? Mäkin tuun. Mä en oo kyllä on. En mä tiedä, en mä näe. Tää oli se jykä. Tällä. Oliko? Mekaanikon 08. Joo. Vittu toi nousee helposti. Se nyki. Se nyki. Jalkkukin oli yhdellä kädellä. Habibi! Habibi! Äitsänä Habibi! Habibi lopuksi! Nyt tulee poliisti Jalkku meni keuli. Please! Ai Ville lähtee kiinni. Please kun Jalkku lähtis kohti uudestaan. Please! Älä jaksaa. Please! Pidä äänet tässä videossa. Please! Mekaanit on 08. Sillä oli hymy huonollaksi, sä kuvasit sitä. Sit sä et ikinä laita tota mikään. En laita. Saa nähdä mihin menee. Saa nähdä mihin menee. Ei mikään. Ei mikään. Ei mikään. Me puhuteltiin. Mua sattuu lonkkaa aivan saatanasti. Nyt ne ei keuli enää. Nyt keuli. Okay. Nyt tulee Bossman. Vois sanoa matalainen kyykky. Tuli hullu. Jos se on niin nopea, käännös nopea sitten. Fuck. Oho, hei! Veti lipalle. Ai se veti lipalle. Miksi Ville on niin hyvä keuliin? Miten Ville osaa keuliin? Miten Ville osaa keuliin? Miten Ville osaa keuliin noin hyvin? Mä en kyllä tiedä. Miten Ville osaa keuliin? Ei, mä oon tuolla keulin, kun ala kuvaa. Ai joo. Kuka toi? Oh! Miten Ville osaa keuliin noin hyvin? Vittu Ville, osaaks heittää ilman yhtään? Miten Ville osaa keuliin? Vittua! Ja tulee Ville radioista, sitten lopeta. Jos on lopeta. Ville! Sä niin sileä! Sillä on niin Ville! Jätkäs tulee unkki! Jätkäs tulee unkki vittu! Bloodista tulee unkki! Näytetään Jonnilta. Jonni. Meidän pieni Jonni. Mitäs meni Kymkons kanssa? Eiku Kiivin vai? Mulla ei oo Kymkon, mut Kiivin kanssa. siis Ariaattori Hiimariarsona lähti katkiin ja sitten se oli paha paikka ja sitten se meni vähän rikki ja sitten mä vaihoin sen ja nyt mä oon täällä. Aha, kiitos, joo, hyvä. Ei vissiin poliisit on tullut. Joo, ei vissiin kiinnosta vittuukaan. Tää nyt pommi, eikö niin? Hyvä. Hei, moikka! Ei me haluta videolle, me halutaan. Levikin hippaa täällä. Niin, Kalle on videolla sitten. Kameralle, sä menet YouTubeen. Kalle, sä oot YouTubessa. Säkin menet YouTubeen. Sä oot Akseli. Mikä? Missä? Tässä näin. Äijäkin vois polttaa Matiakseni vanhaa. Jaksaa jauhaa. Ei mitään. Solee moottorin kiinnikkeet. Ei. Ei oo sama homma kuin sulla.
Muni matkii mua. Joku ampui päin. Ai toi Maija. Mikä muija? Tarroja. Ei nyt se tupakka piilaa. Ei nyt pyytää tänne vähän apujoukkoja. Mennään puhuu. Saa kontsaa. Ai kättei. Joo. Ei. Eiku poliisi. Voi vitsi, mä jaksa. Mennään puhuu. Juosta. Poliisi. Älä sit kuvaa päin naamaa. Joo, en kuvaa. Moi jätkä. Joo. Nääkin menee puhuu. Moro. Oi. Onko sä Norrena mun puolta? Joo, haluan. Kiitos. Kiitos. Saanko oikeesti kiinni? Nyt on karva. Eka, siis 15 varmaan kysynyt. Eikö oo koskaan ollut? Ei Justin. Saanko mäki? Onko tarroja? Ei. Minä olin jonossa. Ei voi. Minä tällä. Mulle. Kiitos. Oikeesti kiitos. Oikeesti. Saako kuvat Let's go. Mä laitan tän mopoa vaikka. Okei. Tänne minäkin. Kahmaa. Meno. Onko tarroja? Oi. Mä sain heijastimen. Sulla olikaan. Rieju. Mikä tekniikka siinä on? Mulla on rieju. No vittu, kuvat tsekkiä. Saiko säkin jotain? Mä sain heijastimen. Sulla ei lahottu antaa. Sä oot niin perleä. Kato nyt. Tää on niin leija. En näytä. Tää menee itse asiassa sisätaskuun. Näytä nopea. Itse asiassa se on mun oma. Ei mua kiinnosta. Se on mun. Se on mun. Lähetään vaan. Miks? No että lähtee just. No Vilhelmi, lähetääks painaa? Niin melkein kestää hetken. Lähetääks painaa jo? Hei, siellä lähtee virimopoja. Kuva poliisi. Te ootte harjoitellut täällä duelilla, sen pitäis osata. Se on harjoitellut täällä duelilla. Saisi, anna mulle joku mopo vittu. Niin anna mullekin joku mopo. Mistä me saadaan joku mopo? Mistä me saadaan joku mopo? Hei, mitäs mä näen tossa? Ei viltsu lainaa enää. Mitä tää on? Saanko mä hyvä? Onks toi makeeta? Onks toi makeeta? Please. Saanko mä hyvä? Kiitos. Oikeesti kiitos. Kiitän oikeesti. Sä et saa. Miksi mä saan? Sulla on tommonen, mä en sano mitään. Moro. Täällä on filmi päällä. Moro. Mä voin käyttää mun saa. Morokaa vittu jätkö toi yli lähellä. Vittu se kävi sun lähellä. Niin kävi, mä oikein koskin sen. Joo. Mitä? Terve. Moro. Tuettiin meidän kanssa mopo. Mä tuun etsiä teidän mopo. Ei, vilttu. Nopea klippi siitä. Letkö? Vittu. Veitätte tän koko vitun tien. Ei täällä oo mitään. Let me guess. Meillä ei oo mitään hiittiä. Sieltä tuli Ville. Let me guess. Mistäköhän noi on? Mitkä? Noi ihmiset. Siis Sundamista joo. Mistäköhän ne on? Mistäköhän ne on? Ja kyllä mä tiedän. Opin taas redumusiikkia. Makeja ei oo fiksi. Miks viltsu on? Männi
Kohta. Mä en tiedä mikä tää homma on, kun Kyllä juu! Siis nää äijät... Mulla ei oo kiksiä, kun meni sulake. Nää ajaa tälleen keulat. Nää ajaa tälleen keulat pystys. Et mä en tiedä niinku... Niin, kyllä juu! Kyllä juu! Mulla ei oo kiksiä ja sä... Onks sä varma? Onks sä varma? Kyllä juu! Okei. No moi Vetto! Aloita videolla. Niin, mulla ei oo kiksiä ja sähköpapetti toimii. Tää on vitu bang, tää on hiitti tää biisi. Tää biisi on hiitti. Ei oli poliisit, jotka katsotte tätä videota. Ei ole huumeita. Tää on hiitti, tää on hiitti. Joo, kyllä aukeaa enää tiedaimet. Niin. Mamma, hyvä. Aja. Mamma. Hei, haluuks ne olla mun jalapohjaa? Ei oo huumeita. Se vaan. Onks sulla sitä huumeita? Ei oo huumeita. Onko huumeita? Ei oo huumeita. Tää ei oo huumeita, ei oo huumeita. Ei oo huumeita. I'm looking like money. Lauri. Dudas. Häh? Ei oo totta. Lauri Johanna. Samuels Lauri Johanna. Ei oo totta. Tässä on teille Samuels Lauri Johanna. Tässä on teille Samuel. Mikä Lauri Johanna? Kuva mun Vai haluat mennä vielä? Viljami! Sun vuoro! Eikö tuu enää? Lisää! Nyt! Moikka, kiitos, kato video like. Niin mitä sä sanoit? Video like, nyt. Ja follow. Kyllä! Ja follow. Hyvin sanottu Topias. Juuri näin. Kama. Videot kannattaa. Apikka toimii ja se paukkuu. Kama! Ytsin rengas pamahti. Yksi rengas pamahtaa. Kama! Mennään tuohon viereen. Okei.